viidesosaa haastatelluista ilmoittaa olevansa tyytyväisiä tasavallan presidentti Haloseen. Ja viidesosa uskoo vielä Kekkoseen. Niin on tullut aika polttaa Suomen passi, kerätä tukkat ja tuuleen heittää, anoa jostakin turvapaikkaa, lähteä lätkin ja jäljet peittää. Kun vasemmistoliitto ja kokoomus ovat olleet samassa hallituksessa 8 pitkää nälkävuotta ja vaalitkin pidetään aivan suotta, on tullut aika polttaa Suomen passi, saatanan demareille hyvästit heittää, anoa poliittista turvapaikkaa, sammuttaa hella kun ylitse keittää. Tarpeeksi kauan on jo väistellyt näitä itsekeskeisiä poroja, jotka sokeina toisiinsa törmäilee ja ilkeästi mulkoilee ja kyräilee. Kun kansa ei taida saada vaihdetuksia, jalostaminen on niin hidasta. Tosiasiat täytyy tunnustaa ja pikkuhiljaa luovuttaa. Niin on tullut aika polttaa Suomen passi, kerätä ja tuuleen heittää, anoa jostakin turvapaikkaa, lähteä lätkin ja jäljet peittää. Kun hyvienkin perheiden jälkikasvut tarttuu aseisiin ja huumeisiin, otsikoita siitä kyllä revitään, mutta juuri muuta ei sitten tehdäkään. Millaisia ovat ne vanhemmat, joiden pojat ja tyttäret tappavat? Joutaisivat itsekin vankilaan, siellä ehkä vihdoin ehtisivät kasvattamaan, vaan taitavat olla ryppäämässä koulutustasosta riippumatta. STM-jengi kyllä luennoi, mutta kansanjuoja alkoi hyvin markkinoi, kun kyllästyi jatkuvasti katsomaan, kuinka takapihan nuoria kokoontuu. Huumeita suonissa tykittämään, ja poliisi ei tule vaikka pyydetään, niin on tullut aika polttaa Suomen passi. Kevätä tuhkat ja tuuleen heittää, pakoa jostakin turvapaikkaa, lähteä lätkiä ja jäljet peittää. Kun isänmaa ja äidin kieli raiskataan, pitäisikö olla ihan hiljaa vaan? Ei jumalauta eikä kukaan muukaan auta, näin tämä tapaisin ja puhkomaan. Eikä tonne zombi laumaa vaivaa, sen itselleen joukko hautaa kaivaa. Tämä maa oma sukkutensa kävertyy ja itsenäisyytensä myy. Nunnuka, nunnuka, laila, laila, nunnuka, nunnuka.